Hyvä. Voisitko ottaa vähän sellaisen vakavamman ilmeen? Arvaa! Vielä pikkasen vakavampi. Ajattele vaikka pätkätöitä ja työttömyyttä ja soppajonoja ja lääkkeiden leikkaamisia ja kaikkea siellä. Anteeksi! Noin, nyt on hyvä. Noin! Se oli siinä. Tulikohan mitään käyttökelpoista? No jos filmin kehitys ei mene täysin mönkään, niin kyllä me näistä vaalimainosta saadaan aikaa. Ehtisiköhän teettämään kuvat, jos pitäisi kiirettä? Ehkä sun olisi paras mennä kotiin. Meni jo! 30 euroa. Ilonpilaaja.